Meni peräsimen naru poikki. Tää lähti hienosti. No niin, nyt on pari huonosti nukuttua yötä takana. Mä ehkä teen sitten niin, että mä työnnän nyt täällä. Ehkä tästä oli. No niin. No niin, nyt päästiin liikkeelle. Me lähdettiin tosta Mainiemestä ja tarkoitus olisi varmaan ensinnäkin tohon vähän Haukkasaloon. Meillä on vähän ruokataukoa pitämään ja siitä sitten varmaan jatketaan Lietsaareen. Ja vielä ei ole suunniteltu mihin yöksi jäädään, mutta tämmönen oli alustava plääni. Joo, siellä näkyy keula osoittamassa suunnassa vähän Haukkasaloa. Sinne pysähytään evästauolla. Niinku riskietäisyys. Tää kyllä hiostaa ihan kiinnostavasti. Thanks. Tää on kyllä semmonen ruoka, että tätä ei tuu kotona enää syötyä ikinä, kun tätä syö näillä retkillä aina niin paljon. Joo. Ei lähde enää. Kyllä tää tälleen aina metässä maistuu. No niin, sitten ei kun kamat kyytiin ja polkimet pitää säätää vielä tosta kajakista ja sit me melotaan tonne Lietsaareen yöksi. Ja ainakin näin alustavasti pitää vielä katsoa, että paljonko siellä on muuta porukkaa, vähän siitäkin riippuen, mutta se on alustava suunnitelma. Pekka,
Sit menoks. Motivoi kummasti meloamaan vähän kovempaa, kun meitä seuraa tommoset vähän ikävän näköiset pilvet, että saa nähdä kastutaanko kohta kunnolla, mutta ei, se meni tonne pohjaan jotenkin. Vasen poliin toimii, mutta oikein ei. No niin, ensimmäinen vika tuli. Peräsi sanoi itsensä irti. Oikea poli on ihan pohjassa ja ei liiku enää mihinkään. Se naru. Hienoa. Meni peräsimen naru poikki. Joo. Tää lähti hienosti. No ei se auta, kun mennään ilman peräsintä. Teetäänpäs romurantaa ja katsotaan mikä siinä on. Joo, eihän tää ollut meidänlaisille MacGyvereille homma eikä mikään. Siinä on ja pysyy. Ainakin hetken aikaa. Katsotaan montako 100 metriä päästään näillä eteenpäin. Joo, me käytiin tässä Oskun kanssa vähän palaveria ja päätettiin lähteä nyt tuohon suuntaan. Siellä on tommonen nimetönni. Käydään kattoo se ja jos siellä on hirveästi porukkaa, niin sit lähdetään kelvennettä laskee tonne alaspäin ja käydään kattoo Kyyränlahti. Ja sitten jos sekään ei natsaa, niin sit meillä on vielä tuo viimeinen vaihtoehto tuolla ihan alhaalla, tommonen kuin Kirkkosalmi. Niin eiköhän me jostain sieltä löydetä mukavan rauhallinen yöpaikka. No niin, matka jatkuu. On se kyllä pitkä saari tuo Kelven. Ei täältä päin katsottuna uskoskaan, että tuo on saari. Joo, oli nimetön vähän turhan ruuhkanen meille, niin päätettiin jatkaa tänne alaspäin melomista. Ja jossa nyt tulee yksi lupaavan näköinen ranta tossa ihan kohta. Ja sitten jos sekään ei natsaa meille, niin sitten me jatketaan vielä tonne seuraavalle tulipaikalle. Mutta 3 tulistelupaikkaa käytiin kattoo ja kaikissa oli ranta täynnä veneitä, niin me arvostetaan sen verran omaa rauhaa, että me päätettiin tulla tänne. No niin, nyt löytyi viimein telttapaikat meille. Tai en tiedä laittaako Osku riippumatoon vai mikä hänellä on suunnitelma, mutta itse teltalla liikenteessä, niin tässä on rantaviivassa ihan mukavan näköistä paikkaa. Nyt vaan majoitteet pystyy ja sit ruuan laittoon ja sitä rataa. Siitä löytyi minun mentävä aukko. Osku tekee päällikön elkeen ja väsää tarpista tommosen laavu itselleen yösijaksi.
Osku väänti tonne riipparista tollasen hyttysverkkovirityksen. Näyttäisi ihan toimivalta. Tällaista gourmeta olisi luvassa. Tortilla lättyjä tommosilla fajita kananpalasilla ja sinne väliin vähän takosalaattia ja salsaa. Niin. Joo, nuo onkin esikypsytettyjä nuo kananpalaset, mutta me käytetään ne keittimessä kuitenkin lämmöllä ja sitten vaan ääntä kohti. Kaikille eräänkävijöille hyvä vinkki, niin tämmöiseen pieneen ruokatarvikeväriin saa sen kun tyhjää ja putsaa, niin sinne saa oliiviöljyt kätevästi, niin pystyy paistelemaan sitten. Kello on 10:30 ja päivä alkas ole pulkassa ja kun vähän yli 10 meitä näemme lottiin ja huomenna onkin sitten suunnitelmat ihan auki. Mutta me pistetään kamera pois ja hetki vielä istuskellaan varmaan tässä näin ja sit lähdetään nukkumaan. Huomenta. Kello on 9 ja täällä on alettu heräilee. Tuli kyllä semmoista koiraunta nukuttua, että en hetkeen muista, että olisi tommoista yötä ollut. Tuolla järvellä niin jollain taisi olla aikamoiset bileet käynnissä, kun sellainen jumputus kävi varmaan 5 asti yöllä, ellei valehtele. No niin, me aletaan täällä Oskun kanssa pikkuhiljaa purkamaan leirejä ja ajatus oli nyt, että jatketaan tätä Keleventeen tutkimista ja lähdetään jotain rantaviivaa tonne Isohietaan päin ja kävästään siinä ja sitten varmaan melotaan vielä Likolahteen ja käydään siinä syömässä ja sitten pidetään siellä seuraava palaveri, että mihin mennään mahdollisesti sitten jo yöksi, mutta joo, mennään ihan fiiliksen mukaan ja päivän kunnon mukaan.
No niin, nyt lähestytään Iso Hieta. Siellä näyttäisikin olevan kunnon venefestarit, niin me käydään varmaan vaan kääntymässä siinä ja hetkeksi jalkautumassa ja sitten jatketaan eteenpäin. Me päästiin nyt suunnitelmaan, eli ollaan nyt täällä Iso Hietalla ja siitä me mennään tuonne. Siellä on Höysniemen tulipaikka, mihin me mennään ruokatauolle ja sieltä me lotaan tänne Iso Lammassaaren tulipaikalle ja siellä oli ajatus olla sitten yötä. Siitä on sitten huomenna lyhyt matka takaisin tonne Mainiemeen. Matka jatkuu. Iso Hieta oli kyllä hieno paikka. Harmi vaan, että se oli noin ruuhkainen, mutta se on heinäkuu ja viikonloppu, niin sen tietää, että lomalaiset on liikenteessä. Oi ette.
Harmaan näköisiä pilviä on tuolla. Oi joo. Sieltä tulee saderintama päälle. Lähenee koko ajan. Menihän tää niin hyvissä säissä tää päivä, että johan tosiaan joutaakin vähän sataa. Ei siinä, me lyötiin äkkiä kamat sateensuojaa ja tultiin telttoihin tai Osku Riippari ja minä telttaan. Katsotaan onko pieni kuurovaa, mutta toki kello on jo 20:09, niin kyllä tässä joutaa pikkuhiljaa jo nukkumaankin ton päivän jälkeen. Niin. No niin, meillä on tässä vielä aamupalaa hommat ja sitten kajakkien pakkaus ja sitten me loutaan Mainiemeen ja olisi tää reissu aika lailla pulkassa. Vähän näyttäisi tuulisempaa keliä olevan, mutta onneksi on meille myötätuulta tonne viimeiset 3 kilometriä vielä. Niin menee lepposasti. No niin, nyt on pari huonosti nukuttua yötä takana. Että ekana yönä kuului jostain saaresta joku musiikin jumputus suhteellisen kovaa ja tänä yönä sitten tuli kaljotteluporukka yöpymään meidän viereen, mutta näistä on selvitty. Kaikki ei nauti luonnonrauhasta samalla tavalla, mutta kiitoksia vaan, jos katsoit videoja. Jätä tykkäys ja tilaa kanava, jos tykkäsit.